let's turn to our chapter today, Genesis chapter 22. Siirrymme tänään Mooseksen kirjan 22. lukuun. And I'd like to pray. Ja haluaisin rukoilla. Lord, your word is holy. Herra, sinun sanasi on pyhää. It is pure. Se on puhdasta. It is perfect. Se on täydellistä. And it has power. Ja siinä on voimaa. We believe in you. Me uskomme sinuun. And we believe in your word. Ja uskomme sinun sanaasi. And bless us as we study it with open hearts in your name. Ja siunaa meitä, kun tutkiskelemme sitä avoimin sydämin. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. So we are in Genesis 22. Olemme ensimmäiseksi Mooseksen kirjan 22. luvussa. And we are looking at the seventh time that God appeared to Abraham. Tutkiskelemme siis 7. kertaa, kun Jumala ilmestyy Abrahamille. Now, I said in my prayer that the Bible is holy. Sanoin rukouksessani, että Raamattu on pyhä. And every chapter of the Bible is holy. Ja jokainen Raamatun luku on pyhä. But when I read this chapter, I am persuaded of the holiness of the Bible. Mutta kun luen tätä lukua, tunnen todella, saan niin kuin kokea todella tätä Raamatun pyhyyttä. This chapter is a prophecy of the cross. Tämä luku on profetia rististä. And it is a beautiful prophecy of the cross. Se on kaunis profetia rististä. There are many proofs that the Bible is the word of God. On monia todisteita siitä, että Raamattu on Jumalan sana. So for example, prophecy. Esimerkiksi profetiat. The Bible prophesied that Jesus would be crucified. Raamattu profetoi, että Jeesus tultaisiin ristiinnaulitsemaan. David prophesied that. David profetoi tämän. Around the year 1000 BC. Noin 1000 ennen Kristusta. And when he made that prophecy, kun David teki tämän profetian, no one had ever been crucified. Ketään ei ollut koskaan ristiinnaulittu. The Romans invented crucifixion. Roomalaiset siis keksivät tämän ristiinnaulitsemisen. About 700 years later. Noin 700 vuotta Daavidin jälkeen. The Bible prophesies that Jesus would be born in Bethlehem. Raamattu profetoi, että Jeesus syntyisi Betlehemissä. There are about 60 direct prophecies of the life of Messiah. On noin 60 suoraa profetiaa Jeesuksen Messian elämästä. And many more prophecies in addition. Ja tämän lisäksi myös monia muita profetioita. And prophecy was fulfilled. Ja nämä profetiat täyttyy. Tämä profetia täyttyy. So there, that's one proof of the Bible. Ja tässä on yksi todiste Raamatusta. The second proof of the Bible. Toinen Raamatusta oleva todiste. Is archaeology. On arkeologia. Because they are discovering more and more details. Löydetään enemmän ja enemmän yksityiskohtia. That prove the Bible is true. Jotka osoittavat, että Raamattu on totta. I was in Jerusalem in May. Olin toukokuussa Jerusalemissa. And I was in the house of David. Olin Daavidin talossa. The palace of David. Daavidin palatsissa. 3000 years old. 3000 vuotta vanha paikka. And they found details there. Ja sieltä löydettiin yksityiskohtia. That confirm the Bible. Jotka vahvistavat Raamatun sanaa. And, I go every year to Israel. Käyn joka vuosi Israelissa. And take a tour around Israel. Ja käyn niin kuin, kierroksen ympäri niin kuin Israelia. It strengthens your faith. Ja se vahvistaa uskoani. The third proof of the Bible. Raamatun kolmas todiste. And perhaps the greatest of the three. Ja ehkä näistä kaikista kolmesta niin kuin paras todiste. Chapters like this one. On luku niin kuin tämä. Because in this chapter. Koska tässä luvussa. Abraham and Isaac acted out the cross. Koska tässä luvussa Abraham ja Isaac
ikään kuin, niin kuin jo etukäteen näyttelivät, mitä ristillä tulee tapahtumaan. Aivan ihmeellisellä tavalla. They didn't know what they were doing. Eivät he tietäneet, mitä tekivät. We know what they were doing when we look back. Nyt kun katsomme menneisyyteen, voimme nähdä, mitä he tekivät. I think Abraham had some idea what he was doing. Ehkä Abrahamilla oli jotakin idea siitä, mitä hän oli tekemässä. But I think much of it he only understood a little. Abraham todennäköisesti ymmärsi kuitenkin vain vähän, mitä oli tekemässä. So I want to read this chapter with you. Ja haluan lukea tämän luvun teidän kanssanne. And I want you to notice certain things in this chapter. Haluan teidän huomaamaan muutaman asian tässä luvussa. In this chapter there are some words that occur for the first time in the Bible. Tässä luvussa on sanoja, jotka näkyvät ensimmäisen kerran Raamatussa. Now, let's read from verse 1. Luetaan jakeesta 1. It happened that God tested Abraham. Näiden tapausten jälkeen Jumala koetteli Abrahamia. It's the first time the word test appears. Sana koetella näkyy ensimmäisen kerran tässä kohtaa Raamatussa. God said Abraham. Jumala sanoi Abraham. He said, "Here I am." Tässä minä olen. Abraham knew God's voice. Abraham niin kuin tunnisti Jumalan äänen. He had walked with God many years. Abraham oli kulkenut Jumalan kanssa jo vuosia. There's no doubt now. Ei siitä ollut epäilystä. He knows that voice. Abraham tunnisti tämän äänen. And here's what the voice said. Ja näin ääni sanoi. Take now your son, your only son Isaac, whom you love. Ota ainoa poikasi Iisak, jota rakastat. And this is the first time that the word love occurs in the Bible. Tässä on ensimmäinen kerta, kun sana rakkaus esiintyy Raamatussa. And it's the love of a father for a son. Ja kyseessä on siis isän rakkaus poikaa kohtaan. For an only son. Ainoa poikaa kohtaan. And that's the love that is at the foundation of the universe. Ja tämä isän rakkaus poikaa kohtaan niin kuin koko universumin perustana. Now Abraham had two sons. Abrahamilla oli kaksi poikaa. But in chapter 21 he had sent his son away. Mutta luvussa 21 huomaamme, että Ismael oli lähetetty Abrahamin toimesta pois hänen luotaan. And he was left with only one son. Ja Abrahamilla oli niin vain yksi ainoa poika. And God said, offer him there, offer Isaac. Ja Jumala sanoi, niin kuin tarjoaa Iisak polttouhriksi. As a burnt offering, verse 2. Eli siis tämä sama, että uhraa hänet polttouhrina. On one of the mountains of which I will show you. Eräällä vuorella, jonka näytän sinulle, sanoi Jumala. So Abraham rose early in the morning. Ja Abraham nousi varhain seuraavana aamuna. Did he sleep? Nukkuiko Abraham? I think no. En usko, että hän nukkui. I think he thought all the night about this word from God. Abraham todennäköisesti mietti tätä Jumalan viestiä, tätä Jumalan kertomaa asiaa koko yön. Because God had promised this son. Koska Jumala oli luvannut Abrahamille oman pojan. And God had promised that this son would be the first of many sons, grandsons and many children. Jumala oli luvannut, että Iisak olisi niin kuin ensimmäinen monista sukupolvista ja lapsista, joita Abrahamille tulisi olemaan. And he loved Isaac. Ja Abraham rakasti Iisakia. So all night he was thinking about his love for his son. Abraham varmasti mietti koko yön rakkautta poikansa kohtaan. But he didn't hesitate. Mutta hän ei epäröinyt. Early in the morning he got ready. Jo varhain aamulla Abraham valmistautui tulevaan. He took two young men. Hän otti kaksi nuorta miestä. And Isaac his son. Ja poikansa Iisakin. Took wood for the burnt offering. Niin kuin otti poikansa polttouhriksi. And he went to the place of which God had told him. Ja Abraham meni paikkaan, jonka Jumala oli hänelle näyttänyt. So he's going from Beersheba. Hän siis menee Beersebaan. And he was going a distance of maybe 50 miles. Ja Abraham meni ehkä noin 50 mailin matkan. So it was 3 days journey. Se oli noin 3 päivän matka siis. And he goes on the third day. Kolmantena päivänä.
Abraham came to the place. Abraham saapui perille. Now I want you to notice the third day. Haluan sinun huomaamaan kolmannesta päivästä. Because it speaks of resurrection. Koska kolmas päivä puhuu pelastuksesta. So Abraham saw the place. Abraham näki siis Jumalan osoittaman paikan. And the place he saw was Mount Moriah. Paikka, jonka hän näki, oli Moorian vuori. Now where is Mount Moriah? Missä on Moorian vuori? Mount Moriah is about half a mile north of the city of Jerusalem. Tämä Moorian vuori on vain noin puoli mailia, 800 metriä, Jerusalemin pohjoispuolella. In this time, Jerusalem was very small. Tähän aikaan Jerusalem oli hyvin pieni paikka. It was on a hill. Se oli mäen päällä. And north was another hill called Moriah. Ja pohjoisessa oli toinen niin kuin vuori mäki, jonka nimi oli Moria. And a thousand years later. Tuhat vuotta myöhemmin. After this. Tämän jälkeen. Solomon built his temple on that mountain. Salomo rakensi niin kuin temppelinsä tämän vuoren päälle, Morian vuoren päälle. That's astonishing. Se on uskomatonta. Because Jerusalem was not the capital until the time of David. Koska siis Jerusalem ei ollut pääkaupunki ennen kuin Daavidin aikaan vasta. And the king of Jerusalem, ja Jerusalemin kuningas, was Melchizedek. Oli Melchizedek. And Melchizedek had already given bread and wine to Abraham. Ja tämä Melchizedek oli jo aikaisemmin jakanut leivän ja viinin Abrahamin kanssa. In a valley, laaksossa. East of Jerusalem. Itään Jerusalemista. So Abraham has come and he sees this mountain. Ja Abraham tulee ja näkee Moorian vuoren. And he knows that is the place to offer the son, the beloved son. Ja hän, kun hän näki vuoren, hän tiesi, että tuo on paikka, jossa minun tulee uhrata rakastettu poikani. So Abraham says to his young man. Ja Abraham sanoo näille kahden nuorelle miehelle. And the word for young man is in Hebrew na'ah. Nuorelle miehelle sana nuori mies hebreaksi on siis na'ah. And so he said to the young man, stay here. Ja hän sanoi nuorelle miehelle, jääkää te tähän. He said, the boy. Hän sanoi, että poika. That means Isaac. Eli Isaac. And the word for boy. Ja pojan poika. In the Hebrew. Poika hebreaksi on. Is na'ah. On na'ah. The same word for the young man. Se on siis sama sana kuin tämä nuori mies. So we think that Isaac was around between 15 and 25 years old. Voimme ajatella, että Isaac oli 15-25 vuoden ikäinen. He was not a little boy of 2 or 5. Hän ei ollut mikään pieni poika, 2 tai 5-vuotias enää. David Pawson said he thought Isaac was 33. David Pawson sanoi, että hän ajatteli Isaacin olevan 35-vuotias. It's possible. Se on mahdollista. He was a young man, he was not a child. Siis Isaac oli nuori mies eikä mikään lapsi. So he was probably late teens or in his 20s. Hän oli siis todennäköisesti niin kuin lähellä 20 tai 20 vuoden paikalla. He was not weak, he was strong. Isaac ei ollut heikko, hän oli vahva. Abraham was old and was probably weak. Abraham oli jo vanha ja todennäköisesti jo heikko. And he said, I will go over there and worship. Ja we will worship. Ja hän sanoi Isaacille, että me menemme tuonne ja palvomme Jumalaa. That's astonishing again. Tämä on uudelleen aivan ihmeellistä. He said, we are going to worship God. Abraham sanoi, menemme palvomaan Jumalaa. Now in the New Testament, Uudessa testamentissa, the word worship in the Greek, niin sana palvoa kreikaksi, means to kiss the hand towards, to kiss. Se tarkoittaa niin kuin tätä, että like kädellä, käden suudelma. It's an act of love to God. Se on niin kuin rakkauden osoitus Jumalalle. Of wonder and amazement at God's greatness. Niin kuin ihmetystä ja ylistystä Jumalan suuruudelle. Abraham said, we too are going to go there. We are going to worship.
Me menemme tuonne ja me menemme palvomaan. And then he said the most amazing thing in the chapter. Ja sitten Abraham sanoo luvun niin kuin ihmeellisimmän asian. He said we will worship. Hän sanoi, että me palvomme. And we will come back. Ja me tulemme takaisin. He was going to kill his son. Hän aikoi tappaa poikansa. But not only kill his son. Mutta ei ainoastaan tappaa poikansa. He was going to lay him on the altar. Hän aikoi laittaa Iisakin alttarille. And burn his son. Ja polttaa poikansa. When the sacrifice was finished. Kun niin kuin uhraus oli suoritettu. Isaac would be ashes. Iisak olisi vain enää tuhkaa. Just ashes. Vain tuhkaa. But Abraham believed. Mutta Abraham uskoi. That God was going to raise his son from the ashes. Abraham uskoi, että Jumala nostaisi hänen poikansa tuhkasta elämäksi. That's amazing. Tämä on ihmeellistä. Now, when a person gets into a terrible life, kun ihmisen joutuu niin kuin kauhean elämään, and their life falls apart into chaos, ja elämä niin kuin sortuu kaaokseksi. There are many people whose lives are like dust and ashes. On monia ihmisiä, jonka elämä on kuin tomua ja tuhkaa. But God is able to raise you up. Mutta silti Jumala voi nostaa sinut tästä tuhkasta ja tomusta. Whole again. Ja tehdä sinun elämästäsi taas täyden. Abraham believed in resurrection. Abraham uskoi tähän pelastukseen. And what a resurrection. Ja mihin pelastukseen? Yeah, there is a resurrection from the dead. Että on niin kuin, siis on ylösnousemus kuolleista, so, siihen hän uskoi. Abraham took the wood and laid it on Isaac his son. Ja Abraham otti siis puut ja laittoi ne Iisakin päälle. He put the wood on his son. You carry this, my boy. Hän laittoi puut Iisakin selkään ja sanoi pojalle, kanna sinä nämä puut. Isaac walked up this hill carrying wood. Ja Iisak käveli mäkeä ylös kantaen tätä puuta. Now remember. Ja muista. Mount Moriah is just about half a mile from Golgotha. Ja muista, että tämä vuori Moria on vain noin 800 metriä Golgotasta. You can see it. Voit nähdä Golgotan. They're very close. Ne ovat hyvin lähellä toisiaan. Maybe less than half a mile. Ehkä jopa vähemmän kuin tämä 800 metriä. So when Isaac went up that wood up that hill carrying the wood. Kun Iisak siis käveli puiden kanssa ylös mäkeä. Remember. Muista. That Jesus did the same thing. Että Jeesus teki myös näin. 2000 years later. 2000 vuotta myöhemmin. That's amazing. Tämä on ihmeellistä. So they went up. He took the fire in his hand. He menivät ylös ja he sytyttivät tulen. And a knife. Ja Abraham otti veitsen. And the two of them went together. Ja nämä kaksi, Iisak ja Abraham, menivät yhdessä. And the word together in the Hebrew. He menivät yhdessä hebreaksi. In Hebrew it means in agreement. Ja niin kuin hebreaksi tämä tarkoittaa, että niin kuin yhdessä, yksissä mielin. In unity. Niin kuin he ovat niin kuin yksissä mielin, heillä on niin kuin yhteenkuuluvuus. In harmony. Niin kuin harmoniassa yhdessä menivät. They were together in this. He olivat yhdessä molemmat mukana tässä. And Isaac spoke to him, Abraham. Ja Iisak puhui Abrahamille. My father. Minun isäni. And you can hear in this language the tenderness, the love of Isaac for his father. Tässä hebrean kielessä voit niin kuin kuulla tässä kielessä niin kuin Iisakin rakkauden ja hellyyden isänsä kohtaan. Why were they in agreement? Miksi he olivat yksissä mielin? Isaac didn't know what was going to happen. Ei Iisak tiennyt, mitä tulisi tapahtumaan. But he loved his father. Mutta Iisak rakasti omaa isäänsä. He believed in his father. Ja uskoi isäänsä. He trusted in his father. Luotti isäänsä. And he believed in the God of his father. Ja hän uskoi isänsä Abrahamin Jumalaan. And Isaac said. Ja Iisak sanoi. The father would, where is the lamb? Ja Abraham, eikä anteeksi, Iisak ihmetteli, että kun on tuli ja puut, mutta missä on uhri lammas? Over our studies we have seen that the center is a lamb on the altar. Eli siis voimme tiedämme tutkimuksista, että siis tämä karitsa oli aina niin kuin keskellä tätä in Genesis, alttaria. In Genesis chapter
Chapter 3, God killed a lamb. Mooseksen kirjan ensimmäisessä ensimmäisessä kirjassa luvussa 3. To clothe Adam and Eve. Jumala siis tappoi karitsani ja teki tästä Aatamille ja Eevalle vaatteet. In chapter 2, Abel offered a lamb for his salvation. Luvussa 2, Abel? Abel. Joo, eli siis Aapeli tarjosi niin kuin tätä lammasta karitsaa uhriksi Jumalalle. And later on in the Passover, they offer a lamb. Ja myöhemmin he siis uhrasivat karitsan. They're saved by a lamb from death in Egypt. Heidän, niin kuin tämä uhri lammas karitsa pelasti heidät Egyptistä. So Isaac says, where is the lamb? Ja niin Isaac sanoi, että missä nyt on tämä karitsa? And Abraham says, oh my son, God will provide for himself the lamb for a burnt offering. Ja niin Abraham sanoi, että Jumala kyllä ottaa ja näyttää itselleen sopivan uhrikaritsan. And I believe that Abraham was looking in the future. Uskon, että Abraham katsoi jo tulevaisuuteen. In John chapter 12, Johanneksen 12. luvussa. Jesus said, Jeesus sanoi, Abraham saw my day. Että Jeesus sanoi, että Abraham niin kuin näki minun päivän ja hän iloitsi. I believe this may be the day that Abraham saw it. Ehkä tässä on kyseessä päivä, jolloin niin kuin Abraham näki. And Abraham built an altar. Ja Abraham rakensi tämän alttarin. He had to take maybe a few hours to build this altar. Tähän alttarin rakentamiseen meni ehkä jopa tunteja. There was a stone platform. Oli kivi perusta. And he built the altar carefully. Hän rakensi alttarin niin kuin hyvin varovaisesti ja niin kuin yksityiskohtaisesti hyvin. Isaac helped him. Todennäköisesti Isaac auttoi rakentamisessa. I think tears were running down Abraham's face while he built the altar. Varmaankin kyyneleet valuivat Abrahamin poskia pitkin, kun hän rakenti alttarin. He put the wood on the altar. Hän laittoi puut alttarin päälle. And then he tied his son. Sitten Abraham sitoi poikansa. And he laid his son on the altar. Ja asetti poikansa alttarille. And Isaac didn't fight his father. Eikä Isaac taistellut isänsä vastaan. Isaac was at peace. Isaac oli rauhassa. Looking at his father's face. Katsoen isänsä kasvoja. And knowing that his father was a man of God. Tietäen, että Abraham oli Jumalan mies. And Abraham took the knife to kill his son. Ja Abraham otti kätensä veitsen tappaakseen poikansa. And he raised the knife. Ja nosti veitsen ylös. And as he raised the knife, kun hän nosti veitsen, the angel of the Lord called out of heaven. Ja Jumalan enkeli kutsui taivaasta. Abraham, Abraham. Abraham, Abraham. And when the Bible repeats the name, kun tämä Raamatussa toistetaan tämä Abrahamin nimi, it speaks of affection. Se puhuu niin kuin tästä vaikutuksesta. Rakkauden vaikutuksesta. It's what you would say a beloved one. Näin sanoisit myös niin kuin rakkaalle ihmiselle. And God was saying to Abraham, Abraham whom I love. Jumala sanoi kuin Abrahamille kuin näin, että Abraham rakkaani. And Abraham stopped and listened to God. Ja Abraham pysähtyi ja kuunteli Jumalaa. Now in his heart, Abraham had already offered his son. Sydämessään Abraham oli jo uhrannut poikansa. He'd already killed his son. Hän oli jo sydämessään tappanut poikansa. And in his heart, he had received his son back. Ja sydämessään hän oli saanut jo poikansa takaisin. But now God said, do not lay your hand on the boy. Mutta nyt Jumala sanoi, älä lyö, älä koske poikaasi. For now I know that you fear God. Nyt tiedän, että pelkäät Jumalaa. Since you have not withheld your son, your only son from me. Että et ole pidättänyt ainoa poikaasi minulta. And then Abraham lifted his eyes and saw a ram, that's a male lamb. Ja Abraham nousi ylös ja näki takanaan pässin takertuneena pensaikkoon. Ja hän uhrasi tämän in the place of his son. Poikansa sijasta. And Abraham called the name of the place
Ja Abraham kutsui paikkaan. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Ja niin kuin Jehovah Jireh, hän tällä nimellä Abraham kutsui paikkaa. And this means God will provide. Tämä tarkoittaa, että Jumala vastaa. And that's the name of Calvary. Tämä on siis Golgatan nimi. It's the name that God gives to the cross. Tämän nimen Jumala antaa ristille. God will provide for you and me. Että Jumala vastaa sinulle ja minulle. For all your needs, spiritual needs. Kaikkiin sinun tarpeisiin, hengellisiin tarpeisiin. For all our sins. Kaikkiin synteihimme. God has provided a sacrifice. Jumala on antanut, vastannut uhrilla. God has made a way for us to come back. Jumala on antanut meille tavan tulla takaisin hänen tykönsä. We cannot make our way back to God. Emme pysty itse tekemään tietämme takaisin Jumalan luo. But God has made a way for us. Mutta Jumala on antanut meille tien. And Jesus is the way back to God. Ja Jeesus on tie takaisin Jumalan luo. And when Jesus was crucified, he opened the way for us to go back to God. Kun Jeesus ristiinnaulittiin, hän avasi tien takaisin Jumalan tykö.